No niin, Kassu Kastraatti, liigadebyytti tänään ja heti pari häkkiä siihen. Ja 10-0 voitto yhteismaalin, 13-0 voitto Bangor Citystä. Minkälainen fiilis? Ei voi sanoa kuin mahtava fiilis. 13-0 ensimmäinen kierros, nyt vaan seuraava peli keskitytään. Peli kerrallaan käydä ja katsotaan mikä sitten tästä tulee. Mitä siinä vaihtopenkillä ajattelit, kun melkein 37 minuuttia saatiin pelata 0-0 tilanteessa? Oliko yhtään pelottava olo? Ei kyllä missään vaiheessa. Mua aika luottavaisin mielellä, että meillä on kyllä aika tosi hyvä koti. Oli tosi paljon yleisöä ja jätkät tykkää, kun on yleisöä ja sitten ne pelaa parhaimmilla. Lopputulos 10-0. Ei voi olla kuin tyytyväinen. Mitä itse ajattelit siinä, kun rupesit riisumaan verryttelyvaatteita pois ja olit menossa kentälle? Mitä siinä debyytti on juuri tulossa? Mitä siinä ajattelet? Kyllä vähän jalat alkoi tärisee. Se on pakko myöntää. Jalat alkoi tärisee, mutta ei mitään muuta kuin vaan keskittyy joka yhteen tilanteeseen ja siitä tulee hyvä lopputulos. Ainakin heti alussa sait onnistuneen suorituksen ja aika nopeasti tuli myös se ensimmäinen maali. Kerro siitä fiiliksestä sitten sen maalin jälkeen. Mä en ehkä tajunnut vielä, että mä tein maalin tämmöisessä isossa ottelussa. Se oli todella hieno. Toivottavasti tulee vähän lisää vastuuta ja ei se mitään mahdollisuuksia tulevassa. Miten nyt sitten eteenpäin, just Dynamo Zagreb tulla seuraavalla kierroksella vastaan viikon päästä? Se on varmasti askelta kovempi vastustaja vai? On totta kai kovempi vastustaja. Dynamo Zagreb on Kroatian paras jengi. Ja ei mitään, pitää vaan luottaa omaa peliä ja mennä yksi peli kerrallaan, niin kuin mä just äsken sanoin. Ja sit katsotaan mitä tulos on. Toivottavasti tulee tosi paljon yleisöä, niin kuin tänään tuli taas. Otetaan vielä loppuun. Mitä hoikoon pitää vielä tästä parantaa Zagreb-ottelu? Pitäisi vielä 90 minuuttia kurinalaisemmin, että semmoinen jengi kuin Dynamo Zagreb ehkä sitten, jos vähän löysäillään viimeiset 10 minuuttia, ne iskee siitä. Että vähän 90 minuuttia täysiä duunia. Katsotaan sitten lopputulos ja sitten toivottavasti hyvä tulee. Hyvä. Kiitos Kassu. Yeah.